Suurin osa pelaajista tuntee toisensa, on pelannut aikaisemmin yhdessä eri turnauksissa, pelannut junioreina ja kaikki tajuaa, kuinka tärkeä asia siinä on, että jokaisen pelaaja täytyy pystyä olemaan se oma itsensä ja olemaan siellä ihan niin kuin jännittämättä ja että pystyy keskittymään siihen omaan hommansa ja olla ihan rennosti. Ehkä se siitä lähtee, että tämmöinen perinne on saatu tähän niin kuin rakennettua, että ei ole kuppikuntia, ei ole väliä, onko sä Porista vai Helsingistä, ei sillä ole mitään väliä. Mä aloitin maajoukkuepelit 87, niin sit täytyy sanoa, että silloin asia ei ollut ihan niin, että oli vähän semmoista arkailua, mutta tietysti mä olin nuori, niin ehkä se vaan tuntui siltä. Mutta kyllä nyt tässä on ollut monen vuoden ajan on ollut hyvä rento meininki ja pelaajat uskaltaa puhua asioista ja olla sanoa mielipiteitä ja ehkä se on tässä sitten rakentunut, että siellä on hyvä fiilis, rento fiilis ja asiat tehdään tietysti sitten niin hyvin kuin vaan pystytään. Kyllä mä sanon, että se on tämmöinen rentous ja että kaikki on niin kuin että kaikki saa olla ihan rauhassa ja olla se oma itsensä, että ehkä siinä on se tärkeä homma, että kaikilla on omat juttunsa, mitä tehdään ja miten valmistaudutaan, ja sitä kautta, kun kaikki on rennosti, niin kaikki pystyy tekemään ne rutiinit ja kaikki tapansa, mitä täytyy tehdä, kun jo peleihin valmistaudutaan edellispäivänä ja pelipäivänä, että siihen ei tarvitse kenenkään miettiä ja arkailla, että kumminkin joukkueessa on niin monta pelaajaa ja sitä kautta on niin monta tapaa valmistautua ja tehdä näitä tämmöisiä rutiineita ennen peliä, ja kun pelaaja pystyy sen tekemään ihan normaalisti ja normaalissa olosuhteissa, niin yleensä se siitä pääsee sitten siihen huippusuoritukseen ja huippupelaamiseen.